Moikka, mä olen Minna ja mä olen 90-luvun alussa syntynyt kesän lapsi. Mä olen personal trainer, urheilija ja kaksoisasuja Espanjan ja Suomen välillä. Mä olen päätynyt pidettävästä ylipainoisesta sohvaperunasta fitnessurheilijaksi. Mä olen ehtinyt jojodiettailemaan useampaan kertaan. Ehkä suurin virhe, mitä mun matkan varrelle mahtuu, niin on näihin massavalmennuksiin, verkkovalmennuksiin mukaan lähteminen, jossa luvataan 10 viikossa bikinikroppa ja näkyvä sixpacki. Näistä ei ole seurannut mitään muuta kuin dieetin jälkeen valtavaa ahmimista ja kaikki pudotetut kilot on tullut takaisin ihan ennätysajassa. Ja tämän jälkeen, kun mä olen hoksannut tämän lihomisen, niin mä olen rankaissut itteeni siitä syömisestä treenaamalla hulluna ja olemalla syömättä sen jälkeen, jonka jälkeen mä olen taas ahminut. Ja jonka jälkeen mä olen taas rankaissut itteeni. Mä olen myös pakkomielteisesti syönyt terveellisesti ja liikkunut paljon. Eli mä olen suorittanut mun terveyttä. Ja tämä sitten ei tietenkään ole oikeasti terveellistä. Mulla on ollut täysin vääristynyt kehonkuva ja täysin vääristynyt suhde ruokaan ja liikuntaan. Tämän kaiken mä sain katkaistua sillä, että 2017 mä palkkasin itselleni personal trainerin ja lopetin nämä pikadietit. Tämä personal trainer opetti mulle syömään terveellisesti, opetti mulle sen, että ruokaa saa ihan oikeasti syödä ja se, että liikunnassa enempi ei ole parempi ja että levolla on oikeasti valtava merkitys. Tämän jälkeen, kun mä aloin myös liikunnasta palautumaan, niin mä aloin myös voimaan todella paljon paremmin sekä henkisesti että fyysisesti. Mulla alkoi pikkuhiljaa tulemaan terveyssuhtautuminen ruokaan ja liikuntaan, terveyssuhtautuminen itseeni ja mä aloin olemaan itselleni armollisempi. Ennen kaikkea mulle tuli terveydestä ja hyvinvoinnista levollinen ja tasapainoinen fiilis. Nyt mä haluan sua auttaa voimaan paremmin, sua pääsemään myös samalla tavalla irti näistä jojodiettailun kierteistä, itsensä rankasemisesta ja tunnesyömisestä. Mä haluan auttaa sua voimaan hyvin ja tekemään hyvinvoinnista osa arjen rutiineja. Mä haluan tehdä sen vieläkin paremmin, mitä mun personal trainer teki sen mun kanssa, koska mä haluan olla sun kanssa myös aidosti läsnä siellä henkisellä matkalla, tsemppaamassa ja tukemassa. Mä tiedän, mitkä on ne matkan varrella ne mahdolliset sudenkuopat, ja mä tiedän, miten mä pystyn auttaa sut tsemppaamaan niistä yli. Mä tiedän, että terveellinen elämä ja hyvinvointi ei ole itsestäänselvyys, ja se, että sä teet valintoja joka päivä oman terveytesi eteen, niin se ei ole itsestäänselvyys. Mä tiedän, mitä ihminen ja mitä se mieli käy läpi siinä kohtaa, kun menee sortumaan ja poikkeamaan siitä suunnitelmasta ja ruokavaliosta. Mun valmennuksessa asioihin suhtaudutaan niin, että katsotaan, missä ollaan onnistuttu, eikä niinkään sitä, että missä epäonnistuttiin. Aina tulee matkan varrelle poikkeuksia, aina tulee matkan varrella eteen elämä. Koskaan se ei ole suoraviivasta ja se ei mene just niin kuin suunnittelee. Sen takia kiinnitetään huomiota siihen, missä ollaan onnistuttu, missä ollaan tehty hyvin ja mitä me voitaisiin tehdä huomenna vielä paremmin. Mä autan sua lopettamaan terveyden suorittamisen ja siitä stressaamisen. Mä autan sua alkaa elämään oikeasti terveellistä ja hyvinvoivaa arkea.